Silloin kun nuorsuomalaisia oltiin perustamassa, meillä oli kaksi vaihtoehtoa. Vallataan kokoomus tai perustaa uusi puolue. Nyt valtaisin kokoomuksen. Ja ehkä sen vielä teenkin, koska kysymys on siitä, että miten me saadaan keskiluokkaa hyväksymään markkinatalous. Ja jos se tänä aikana, kun markkinatalous ja globalisaatio ja Euroopan integraatio on kirosanoja, perustat uuden puolueen, joka pyrkii ajamaan näitä asioita, niin siinä ei ole kauheasti järkeä. Nuorsuomalaisten puolueen rakenne ja idea oli itse asiassa ihan tähän päivään sopiva. Yhtäältä puolueen vaaliorganisaatio, joka toimii keskustelufoorumina, joka kehittää, generoi uusia ideoita eri tavoin. Nyt se varmaan tapahtuisi melkein kokonaan sosiaalisessa mediassa. Eli puolueen vaaliorganisaatio, sen jälkeen kun vaalit on pidetty, niin kansanedustajista, valtuutetuista tulee kuninkaita, kuningattareita. He määrittelevät sen linjan, jolla mennään eteenpäin. Tämähän perusideaan mä uskon, ja se olisi saattanut toimia. Me yritettiin sitä aikanaan, mutta silloin ei ollut oikein sosiaalista mediaa vielä niin paljon kuin nyt. Ja toinen asia oli se, että se edustuksellinen puoli, niin siinä pitää uskottavuus kuitenkin saavuttaa. Ja me oltiin ihan sillä rajoilla vähän aikaa, ja rima ei ylittänyt, mutta peruskonsepti niin toimisi hyvin tänäänkin. Kun eduskuntavaalit oli pidetty, niin me lakkautettiin puoluetoimistoa. Meillä ei ollut puoluetoimistoa, koska silloin idea oli se, että nyt painopiste siirtyy eduskuntaan, eduskuntatyöhön, ja sitten tämä muu aatteellinen keskustelutyö toimii irrallaan ja ruokkivat toinen toisiaan. Se, minkä mä olen itse oppinut tässä matkan varrella, on se, että vaikka mä olen ollut instituutioita vastaan, ja sitä mieltä, että pitää olla enemmän itseohjautuva yhteiskunta. Se on yhä edelleen mun mielestä se tavoite tulee olla. Niin sulla täytyy olla uskottavat toimintamallit, prosessit, tiedetään miten asioita viedään eteenpäin. Eli ihan kokonaan se, että sä lakkautat puoluetoimiston vaalien jälkeen, niin se ei ehkä toimi.